No niin, moro vaan kaikille. Se on Make jälleen kerran täällä. Ja tällä videolla me kun mun molemmat lempparijuttuja sekoittaa yhteen kaksi. Mä tein tämmösen vastaan Coca-Cola ja Pepsi Max sekasin. Nyt meillä olisi nämä avattu jo tosin, mutta nyt olisi Megapors ja Coca-Cola. Mietitään hetki. No ei voi olla kyllä ihan jees, mutta onko sitten? Ei se varmaan mitään. Ensin tätä. Tosi hyvä. Sitten tätä. Jees. Tosi hyviä. Sekoitetaan. Tuommoinen niinku alta puolukii tuonne pohjalle. Sitten Megaforcea. About saman verran, että se pinta nousee puolella. Ja nyt hyvät ihmiset. Coca-Colahan on mustaa. Mutta tämä väri vaihtui tommoseksi niinku kellertäväksi hiukan. Maisteta. Haju. Ei tässä oikein se Coca-Cola, ei vittu. Että se oikeesti Megaforce maistuu, että lähinnä pelkästään kola pienellä energiavivahteella. Ei siinä maistettu. Hajolle voi sanoa tässä 8 plus. Ei mikään lämpää. Mutta ei ihan pahakaan. Annetaan 70 plus. Kiitos kun katsoit, nähdään. Moi.